noin on seinäasennus tehty. Sitten vielä sähkötyöt. Ja näin, laturi on toiminnassa. Tänne saa vielä riippulukolla laitettu tänne, ettei sitä kukaan pitkäkyntinen vie tästä seinäasemasta. Tän jälkeen laite paritetaan älypuhelimeen ja se tehdään siellä pakkauksessa mukana tulevalla koodilla. Nyt mä oon yhdistänyt tämän laitteen sekä tämän puhelimen Bluetoothin että mun kodin wifi. Mä pystyn täältä laitteen sovelluksesta säätämään tämän lataustehoa 6 amperin ja 16 amperin välillä. Sitten täältä näkyy kaikki lataushistoria. Eli tossa nyt esimerkiksi näkyy, että mä toissapäivänä latasin 55,6 kilowattituntia, että tämän avulla on helppo seurata sitä, että kuinka paljon tätä kotisähköä käyttää auton lataamiseen. Helppo laskea sitten, että kuinka paljon kuluu rahaa auton lataamiseen. Sen lisäksi täällä pystyy tekemään ajastuksia. Mutta ainakin mulla vaatii ensin firmispäivityksen ja se vaatii sen, että se on wifissä kiinni. Sen jälkeen tässä sovelluksessa löytyy tuolta tuommoiset ajastukset, kun autostart on laitettu pois päältä. Täältä mä pystyn lisäämään ajastuksen. Mä voin valita sen viikonpäivän perusteella kellonajat. Ja voi myös määrittää, että kuinka isolla teholla se laturi lataa. Että jos mä laitan vaikka nyt, että tänä iltana, nyt on torstai, kun mä kuvaan sitä, tätä, niin tänä iltana kello 23 tää alkaa lataamaan. Ja lopettaisikohan se sitten 9.30 seuraavana aamuna. Noin. Sitten siellä on ajastin, että joka torstai yö ladataan autoa, mutta autostart päälle, niin se disabloi sitten nämä ajastustoiminnot. Sitten se rupeaa lataamaan aina, kun pistetään piuha autoa kiinni. Tässä on tämä melkein kaikista sähköautoista löytyvä Type 2 liitin, joka on tässä Teslassakin. Ja se ei ole Tesla-nappia, että joutuu itse avaamaan sitten luukun. Teslassa on monia erilaisia tapoja avata tämä latausluukku, mutta yksi tapa on painaa tässä avainnapissa pitkään tätä peräkontin kuvaa ja se avaa sen. Sitten johto kiinni ja lataus alkaa. Tesla-apista näkee nyt, että lataus on alkamassa. Nyt se nousee sieltä. Mulla on nyt kolmessa vaiheessa 12 amperia, että sieltä tulee nyt tuollainen 7 kilowattia. Taas mitä tää, joo 7,5 kilowattia näyttää tää laturin appi, kun mä oon sieltä asettanut 12 amperia tehoksi. Mä pohdin näiden eri latauslaitteiden välillä ja päädyin nyt tähän ruotsalaiseen C-Techiin just tämän sovelluksen takia. Et sitä kautta pystyy helposti seuraamaan tämän sähkön kulutusta, plus että siinä oli tuommoista ajastusmahdollisuudet ja muut ominaisuudet, mitä ei siinä suomalaisessa vallessa ollut. Ja jos ei halua käyttää niitä ominaisuuksia, niin tämä toimii samalla tavalla kuin se vallekin, että laittaa vaan seinää. Tästä tosin puuttuu se, että tässä ei ole mekaanisella kytkimellä mahdollista säätää sitä lataustehoa. Toinen syy, miksi mä päädyin tähän C-Techiin, oli sitten se, että tämä on tämmöinen kuljetettava malli. Toi laite painaa 4,3 kiloa johtoineen, voimavirtapistokkeeseen menevä johto on 1,5 metriä ja sitten toi auton latauspiuha on 5 metriä. Ja sitten on tosiaan mahdollista ottaa reissuun mukaan, että jos menee jonnekin sellaiseen paikkaan kylään vaikka, mistä löytyy tuollainen voimavirtapistoke seinästä, niin täällä on turvallisempi ja nopeampi ladata kuin semmoisella normaalilla sukolaturilla, mikä tässä Teslassakin tulee mukana. Tällaisilla syillä mä nyt päädyin tähän C-Techiin sen kotimaisen vaihtoehdon sijaan. Aivan ilmastahan tämä ei ole. Tämä C-Tech oli vähän kalliimpi kuin sen kotimainen vaihtoehto. Noin 100 kalliimpi. Mä ostin tämän mun työnantajalta verkkokauppa.comista. Heillä tulee mukana tämä seinäteline tässä. Ehdoton väline. Mutta sen lisäksi, että mä tarvitsen tämän latausaseman, niin mä piti myös sähkömies käydä asentamassa tähän tää voimavirtapistoke mun autopaikan viereen. Kyllähän näihinkin taas tonni tuhrautu, että nää on näitä alkuinvestointeja, mitä tää sähköautoilu vaatii, että olisi näilläkin rahoilla aika paljon kotimaista biokaasua voinut ostaa, mutta nyt mennään tällä vaihtoehdolla. Mutta uskoisin, että tää on vuosien investointi ja tuskin toi voimavirtapistokekkaan tosta ihan
heti on happanemassa. Tällainen video tällä kertaa. Seuraavalla kerralla tulee varmaan jotain pientä roadtripin tynkää. Seuraavaan kertaan, morjens!